vaikeaa urheilla ja opiskella samaan aikaan? No ei se niin vaikeaa. Onhan se tosi hyvä yhdistelmä, että saa tehdä justiin sitä, mitä tykkää. Ja sit justiin kun on aamulla reenit, niin herää taas ja on sitten pirteämpänä koulussa, sanotaan näin. Ei se oikeastaan ole niin raskastakaan, että pitää vaan nukkua ja syödä hyviä. Måste äta bra, sova bra, sköt, om skolan.